elokuva Helen Sharpleggista oli sinänsä niin kuin hieno tehdä, koska tässä oli niin kuin välittömästi paljon tukijoita mukana. Oli paljon yrityksiä, että tämmöisiä tahoja, museoita ja muuta, jotka halusi elokuvan, että halusi tietoisuutta Helen Sharpleggista. Se mikä tekee niin kuin Helenistä niin erikoisen, on se käsittämätön luova rohkeus, mikä siinä on ollut, ja semmoinen hurmioituminen, ja aikana, jolloin sitä ei ole kannustettu. Ja se, mitä vastaan kaikkea se on mennyt, kuinka suuri se vimma sen sisällä on ollut siihen, että sen on ollut pakko maalata, ja se on tullut jo niin pienenä. Mä halusin tehdä tämmöisen oma elämänkerta-elokuvan, ja mä halusin tehdä sen naistaiteilijasta, ja yleensä näiden myyttien takana, että on se kuka tahansa tämmöinen briljantti henkilö, niin siellä yleensä se on sitten aika semmoinen mekaaninen ja työnarkomainen ihminen, että tässä Helen Sharpleggin tapauksessa niin kun hän oli hyvin dokumentoitu, kun kirjeitä oli niin paljon Marja Viikille ja hänen ystäville ja muilta, niin sieltä löytyikin sitten sen paljon kiinnostavampi ihminen ikään kuin sen myytin takaa. Mä en halunnut tehdä Wikipedia-elokuvaa, vaan mä halusin tehdä elokuvan, missä on sisältöä, ja sen takia tämä Einar Reuterin tapaaminen ja sen merkitys hänen elämässä oli mun mielestä semmoinen käännekohta monellakin tavalla, että tämä on tietysti myöskin vähän semmoinen kysymys siitä, että kuinka kauan olet valmis odottamaan rakkautta ja mitä se sulle merkitsee, että tämä ei kerro pelkästään niin kuin pensseleiden heiluttelusta, että tässä taustalla on myös hiukan traaginenkin tarina. Tule. Se kohtaus Einarin kanssa, se on niin kuin, se on mun mielestä tosi koskettava sen takia, että siinä on niin paljon toivoa ja samalla siinä on niin paljon kipua ja siinä on niin paljon pelkoa siitä, että tämä ei ole mahdollista. Ei se rikkoa. Ei. Siinä on jollain tavalla semmoinen niin kuin niin iso merkitys sillä hetkellä ja sillä taululla. Te itsekään enää ihan tiedät, mihin tässä on menossa vai ei olekaan menossa. Niin kuin itse säätelee itseä vai säätelöikö enää itse vai säätelöikö se tilanne ja se toinen ihminen. Tai, niin se on, se oli tunteellisesti kauhean kiinnostava kohtaus. Lisää hemopiridiania. Se tuo kauniin hehkun iholle. Ja se on jonkun semmoisen niin kuin heidän yhteisen onnen niin kuin, joku semmoinen ydinhetki tietyllä tavalla niin kuin tässä tarinassa. Yksi merkittävä haaste tällaisessa elokuvassa on se, että teet oikeasta ihmisestä elokuvaa. Kun tehdään niin kuin taiteilijasta elokuvaa, jonka pitäisi osata maalata, ja Einar Reuterin pitää osata maalata, niin puhutaan ihan tämmöisistä niin kuin teknisistä haasteista, mitkä mua huolestutti tietysti siinä määrin, että tämä tulee näyttää aidolta. Silloin kun esitetään maalaria tällaisessa elokuvassa, niin olennaisinta ei itse asiassa ole se, mitä sinne kankaalle saadaan, vaan se olennaista on se, että miltä se ruumiin kieli ja se koreografia, mikä siihen on laadittu, että se on oikein. Ainakin nyt, kun ihmiset on nähnyt tätä elokuvaa, jotka ovat taiteen asiantuntijoita, niin he pitävät hänen suoritustaan niin kuin erinomaisena. Me lähdettiin tekemään niin kuin suurea elokuvaa suuresta taiteilijasta, mutta aika pienieleisin keinoin. Me ei meinattu millään löytää tätä lokaatiota, missä Hyvinkäällä niin Helen Sharpleg oli asunut. Ja sitten me lopulta päädyttiin siihen monen kuukauden niin kuin etsimisen jälkeen, että me rakennettiin se koko talo. Tässä tosissaan kankaat vaatteisiin on tuotu Englannista ja jokainen naula Ranskasta ja ympäri maailmaa kerätty tätä 1900-luvun alkua. Että tämä tietysti toi paineita budjetille ja tuotannolle, mutta sitten loppujen lopuksi niin mä olin tyytyväinen. Me rakennettiin se vielä niin kuin alkutalvesta niin, että se istuu koko talven läpi ja sitten vasta keväällä alettiin kuvaamaan. Se oli aika hyvin niin kuin maatunut ikään kuin, että se ei näyttänyt, kun se olisi avaruudesta pudotettu sinne se lavaste. No, Laura valikoitu tähän rooliin niin kuin tosi aikaisessa vaiheessa, että meillä oli puhdistuksessa hyvä kokemus ja mun mielestä Laura myös näytti Helen Sharpleggiltä. Ja ennen kaikkea se, että mä tiesin jo siitä, että Laura on valmis siihen, että tehdään niin kuin henkilöhahmo, missä lähdetään ihan kävelystä ja fysiikasta ja olemuksesta ja puhettavasta ja ilmeilystä ja tämmöisistä niin kuin tunnereaktioista ja sitten kaikista niistä ihmisen pienimmistäkin niin kuin muutoksista, kun tapahtuu jotain ja miten hän puhuu. Et ikään kuin niin vähän Laura Pirnia kuin mahdollista ja kokonaan uusi niin kuin kolmas persoona. Kun mä oon nähnyt tätä materiaalia, niin mulla on sellainen olo, että mä en katsele Laura Pirnia. Ja se on musta suuri saavutus. Tulee niitä semmosia, niin kuin tuossahan on Helena Sharpleg, että se niin kuin makea sitten, kun se tapahtuu semmoinen niin kuin nyt nämä on nämä henkilöt. Hän on erinomaisen niin kuin sisäistävä näyttelijä ja sielukas näyttelijä ja voimakas. Sisään. Kaikki näyttelijät ja työryhmä on ollut niin kuin, ihan niin kuin
parasta, mitä voi toivoa. Että jos elokuvasta ei pidä, niin se on kyllä mun syy. Te olette lahjoilla silmattu taiteille. No mä oon tykännyt pitää luottoihmisiä ympärilläni monestakin syystä. Ensinnäkin se on se, että hyvää talenttia on yllättävän vähän. Että jos sä saat niin kuin itsellesi Ferrarin, niin miksi lähteä kokeilemaan Skodaa ja ruveta virittelemään sitä. Että mulla sekä kuvaajat että näyttelijät on niin kuin pysyy mukana osittain sen takia, että he tuovat niin paljon lisää sisältöä ja auttavat sen itse sen elokuvan tekemisen kanssa. Ja ohjaaja Jokin on auttanut hyvin siinä, että miten päästään matkalle Heleneen, ei pelkästään Lauraa, vaan mun mielestä koko niin kuin taiteellistyöryhmää järjestämällä niitä tilaisuuksia, että me ollaan katsomassa niiden töiden restaurointia, joka auttaa ymmärtämään myös sitä, että miten ne teokset on tehty. Taiteen muotona elokuvan kollektiivinen työ, se on aina kollektiivinen teos. Kaikki, mikä näkyy siellä, on niin kuin ryhmän kautta tehtyä. Esimerkiksi meidän lavastaja on tehnyt niin hienoa työtä. Me Helenen koti, joka on lavastettu yhteen tosi hienoon taloon, niin se näyttää jotenkin semmoiselta maalaukselta. Ja mulle tulee siitä mieleen Helenen maalaukset. Tässä nousi tietysti suureen elementtiin nämä maskeeraukset, koska ihmisiä vanhennettiin. Että Kaire, joka oli maskeeraaja, suunnitteli nämä kaikkia Ruotsista ja Lontoosta tuli apua. Se oli kyllä todella haastavaa, että aamuisin esimerkiksi Laura ja Krista käytti 3 tuntia aamuisin siihen maskin tekemiseen. Mun mielestä on ihan superihanaa tehdä Kairen kanssa, niin tämä on mulle tosi merkittävä osa roolin rakentamista. Me oltiin kaikki sitouduttu siihen, että me tehdään pitkä valmistelu, suunnitellaan kaikki hyvin ja annetaan parastamme. Se on oikeastaan mitä pystyy toivoa. Täytyy sanoa, että mä oon todella kiitollinen ryhmälle siitä, että he ovat niin kuin ottaneet ikään kuin kopin siitä, koska mä tiedän, että mä myös ohjaajana saatan olla välillä myöskin melko vaativa. Ja sanotaanko, että pyritään ainakin siihen ihan maksimaaliseen tulokseen koko ajan. Ja tämä ryhmä, mikä nyt on ollut kasassa, niin ovat kaikki jakaneet tämän ajattelumaailman mun kanssa. Ja sitten ollaan kuitenkin tämmöinen ihan niin kuin kaikista tärkeimpiä niin kuin elokuvallisia ohjeita on se, että tämä on myös meidän elämää. Että tämän täytyy olla myöskin jollain tasolla hauskaa. Että vaikka tämä on haastavaa, niin tämän täytyy olla myös hauskaa. Ja siihen pyrittiin ja toivottavasti ryhmäläiset on samaa mieltä kuin minä, että siinä myös onnistuttiinkin. Mulla on semmoinen olo, että mulle avautui uusi maailma Anna Retulaisen ja hänen kautta työskentelemisen kautta ja Heleneen tutustumisen kautta. Että aivan ihana käydä tällä hetkellä taidenäyttelyissä ja mennä lähelle ja tarkkailla niitä teoksia ja katsoa ja miettiä, että mitä kaikkea siellä taustalla voi olla, miten tätä on voitu työstää. Että mä en katso vaan valmista teosta, vaan se on avannut mulle jotenkin uudenlaiset silmät katsomaan taidetta. Ja se on aika iso lahja.